Reme on aina yhtä iloinen. Niin mä unohdin suunit tähän mun laviini. No. Noniin, nyt ollaan valmis. Missä sä meet lavilla? Mä menen siellä perinteisen, mä käppään A ja katson se yläsilla. Mulla lakaa ihan vitusti. Älä selitä. Ei mulla on FPS 30. Älä selitä. Ammut vaan. Vihu lavilla. Vene pois. Hyvä, vihun kopu pois. Onks venekin pois? On. Tää meni vitu hyvin. No niin, käpäkkää V laveille tukee. Jaha! Vihun Jeppi tuli vastaus, se putos jokeen se vaan. Mä menen tonnehän meidän kannattaa mennä. Hei, haluut sä ampua, kun sulla on se vaiva? Joo, vai. Laveille tukee vaan. Toiseen osunut Tomi. Mä en pysty sitten prementti Reme hitsaamaan. korjaa. Vaihtaa sun laven kotiin heti. Noni. Ammu se korjaa, hyvä. Lavi pois toinen. Joo, mä otin toisen pois. Noniin, hyvä vaihto. Mä vedin hitsillä saatana vierestä. Alvihu, alvihu. Mennäänkö me siellä käppiin? Putsaa ja Eihän mä alla vaan paljon. vahingossa- Snippu tuli putsarina Seba. Mitä? Tomi lipulle. R Tomi lipulle. Sebas on Overcappi. tässä heti meillä on oikea yksi. Joo. Muren Mistä takana. tuolla on äijä? Tuolla Aalla. Yksi pois siihen. Reme valas selkään tulee kohta. Tässä on toinenkin vielä Seba. Juu, hae. Ja tuolla rannassa tuolla. Kuoli. Hyvä. Kuoli. Snipu kyytiin. Mä katon selän. Kopu Lähdetään nousi. hakee full cappia. Kopu ilmas. Varo Mä miinat otan tästä. seetä Tästä tuli meille. vihut. Mä spotin Seban. Mä koitan kanssa. Ei näky mitään vielä. Noin, sekin pama. Oikealla äijä. Vihun koppu Ai mulla ei seulassa. ollu. A A pala. lähtee. Joo. Vaihto. Annetaan. Ei vittu, tää oli huono. Ei Käytä full EMC ja cap. vaihdetaan Se meni heti. tonne talon sisälle. Lähtee. Joo. Mun moka oli vähän tuolla. Se on Kontien Yrittänyt takana vaihtaa spotattu semmoista yksi. itsipilliä. Tomi sulle selkä. Kontien takana yksi. Pertta palaa. Unohdetaan se supportti, ei sillä nyt tee mitään tapaa henki. Joo, Pertta joo, ihan palaa. totta. Vene on jo Koppu täällä Seba, haastava. koppu selassa. Mä tuun Joo. tota korjaa venettä nyt. Joo. Meillä kopu Molemmat viinaa. TVt ohjaa. Ei, mä ammun omankin TV-ohjaa. Ammu RPGllä sitä jos voit vaan. Mulla ei oo panoksia. Yläkerrassa Seba yksi Oli vielä vihun just tässä. lareet Katolla. mennyt. Ai. Kato. Joo, katolta. No niin. No, joo. Tomi pysyy Kävikö elossa, että me pystytään stonea aina. Pitäkää Se Bertta lähtee. lippu. Joo, pitäkää Bertta. Se on tärkeä. Seba mä tuun Se, selkä. se Kaksi tulee laavia Bertolle selkä. toi kopteri. Ampukaa Joo. sitä venettä, älä hitsaa. Ihan Ei turha. mulla oo Joo. stickeri. Ei mulla oo Tänne panoksia. tulee lavi tänne Ammu sitä seelle, ei voi Stingerille mitään sitä. tehdä. Ampu kyystä. Reme korjaa. Kopussa on hitti. Joo, otetaan koppu. Snipu me puutsa kato. Hei, No. mulla on yksi infi. Täällä jossain juoksee Yksi B. pois Bertalta. Toinen pois. Tuu kyytiin. Oota, mä korjaan Joo, joudut. katolla yksi vielä. Katolla yksi vielä. Noniin. Siinä on kaksi, Tomi Kopu vielä. pois. Meni se EMC Muista. läpi. Yksi on katolla, Joo. toinen on alhaalla. Missä katon? Eli Me otetaan tuon laviin, vierekkäinen talo. Vaihdetaan jo. Aa, vierekkäinen Laviin. talo. Joo, vaihto. Se sai tän A. Joo, keskittykää, että me saadaan A kuntoon. Meille tulee lavi sinne kohta. Infiä vaan Aalle, putsareita. Paljon putsareita. Lavi Yksi hit. pois tuolta ylhäältä. Ampuu tuolta kauempaa. Siellä on hitsari. Kiertä Astanttina selkään putsaan yksi. A. Meni viiloon. Korjaa. Kun mä korjaan Korjaa, tuolta. korjaa sitä vasen. Me mentiin. Katolta yksi pois. Kopu. Joo, mä aloitan tämän. Alfan katto. Alfan katto Alfa tarvitsee. katto. Ei Joo, ole okei. katolla, mä sain katolta. Vaihdetaan. Ei ole, mä oon itse katolla. Joo, tässä mun eessä on. Oota mä, no. Yksi vaihdetaan. pois. Mutta ei me saahan noita. Nyt on tai katolla, nyt on kopteria katolla. just. Joo. Nyt on katolla yksi. Alfan katolla. Kuoli Aan yksi. talon takana. Joo. Sitten lähti kopterilla valmiin. Tos tulee. Ja Smavilla otti mut katolta. Nonni. Varo vaan sitä laviin. Joo. Vene spawnas ja. Veneessä. Mennään venettä ottaa. A mun menetetty, teema. droppi Charlie. Mä otan squad hopi. Vaihdetaan Kopteri. vaan, mutta Kopteri. ok, mä ammun ensin. Attack boltti tulee perseessä. B menee, Satneri. B menee. Attack bolt. Niin tulee, mut mulla ei oo panoksia. Mä oon nyt Varo sitä immobilaised. monia, jos se spottaa meitä. En mä... Noin, sinne meni mun vene. Vittu. Korjauksia vaan, on Sasneri huutanut korjauksia. En mä pysty, kun kaikki huutaa. Vaihdetaan.
Joo, vähemmän puhetta, enemmän infoa. Seba, mä menen B-lampuun sitä... Joo, se paskaa. paatti on saatava alas. Tipuin kyystä. Hitsi Mene valmiina. vaan, mene vaan. Hitsi Frementti. Paatti No lähti. niin. Patti Joo, hänes. mä ammuin siihen vähän kato ohjuksia. Joo. Se on tärkeämpi varmaan. Saitte kuitenkin alas. Joo, Meillä on lavispaunissa. Joo. Mä otan Hei, laviin. Nyt lampu kaikki, B-lampu. kaikki jätkät, Mistä kuunnelkaa. helvetistä? Charlie on tosi iso alue. Kaikki ottakaa muhun Korjaa. puolit. Charliella power cappi. Itse. Aha, Lobo. no niin, epäkorjattu. Lobo, tuutko Tuli. hakemaan? Mä en kuule. Ei mitään. Ota suicide. Mä en kuule. Mulle sattuu. Kuitti. Ampuu kyystä heti. Joo, kun ei lentää. Charlie ja power cappi. Lainfei odottamassa. Lavi siinä. Laveja on hyvin ampua katolta. Hei, tehdäänpä No niin, vaihto, niin mä ai ammun korjaa. ohjuksella. Hitsi. Joo, tippuu. Älkää tuhlakko. Power cappi. Joo. Niin paljon ukkoa vaan, että saadaan käpättyä tää kaikki. Niin paljon ukkoa. Ne on Pyrkki alla tulla aika siellä hyvin siihen. piilossa. No joo, meni flareet hukkaan, mutta sain sen sit. Seballe saa Korjaa. kattospoonin. Oi, Mallipulla. Mä oon kans kohta lipulla Seba. Nopeita liikkeitä, bleedi on päällä. Onks meidän selässä Video päällä. se lavi? Hei, Mä olin otetaan se tulla lavi siellä. nyt pois. Yksi Joo. vaihto, niin mä ammun sen. Mitä mä teen laveilla? Veneliikenteessä. Niillä on veneliikenteessä nyt. Ei käytä näköjään kopteria. Lavi on tosi heikko. Lavi nousuma. Mulle spooneja. Tomi tänne kans. Mene Kaikki pois. Charlie. Lavi Menikö pois. Noniin, Joo. Charlie Seba. tippuu. Charlie tippuu meille. Vaihto. Vaihto. Mä lähtin Charlie ulkospawnin. Joo. Jaha, se on siinä jossain pallon takana. Vuoren puolelta Charlie tulee vihu. Tomi, paina A. Varo No. miinat. Nyt sä sanoit. No joo, meni Tuo. myöhässä, mutta ei mitään. Paina A. Muistakaa, tää on lippupeliä, ei fragipeliä. Itellä pysyy hengissä. Seba tässä on vihu jossain mulle, mutta en tiedä Joo. missä. Ja Charlie tippuu taas. Täytyy saada ukkoja pois sitten. Osuu siihen. Pystykö Mä Tulee korjaan. meille. Lavi meidän Korjaada perässä. heikko. Sulle voi tulla selkan sit Seba. Aja vaan eteenpäin. Tapoin se Okei. itse aja. Oi Tomi, Joo, vielä Älkää tuhotko sitä lavia. Ei kuule mitään. Miksi? Tomi RA, oottako Lavi hengissä pois, vielä? lavi pois. Mitä ottakaa? Oottako hengissä Saitte vielä? lavi Joo. pois. Joo, härnäkkää siellä, Charlie tulee meille. Joo, hyvä. Pidetään tää bleedimahti pitkään. Ei oo vielä täynnä. Ei se Mä haittaa. peilaan tähän hetkeksi. Joo. Vihun lavi tulossa. Ajos Mä lämei. korjaan loppuun. Voit pakittaa jos tarvitsee. Oisko myyrä? Siinä on tässä miinoja siellä? sitten siinä. Myyraselle hallin Seba, myyraselle. 2 Joo. myyraselle. Kuitti. Pidetään vaan ylivoima. Älkää haastako. Niillä on Tässä vene. Mä oon tosi pahassa Vene. paikassa. Missä se on siellä alla? Se Ai, on ai, ai. talossa ylhäällä jo. Seba Korjaan. sulle vihu Seba jossain. Juu, heikko. Tapoin siitä yhden alta. Vene on Päin heikko. pois. Koittakaa joku tuli. Missä on hei? Ei oo kutia, ei oo kutia. Vene on disable. Yksi mies tarvitaan, Mä tapoin Charlie. Hyvä. R. Tomi, tulkaa tänne jos pääsette. Ok. Ota kyytiin. Unohtakaa Aapeli. Nyt saat sit Kukaan se kopteri on vittu. Mä oon tässä. Mä luulen, että A olisi kyllä voinut tippua meille. Joo, mutta Charlie on lähempänä. Yksi pois Seba. Ei voi Me antaa ollaan bleedia. Ei voi antaa bleedia noille, kun Charlie Okei. tippuu. Me tarvitaan tänne miestä. Kuka tahansa tänne vaan. Mä hyppään Seba, ne on kopusta. tässä vallin Joo. kattolla tässä, Ja tiedät sä? taas se vittu suikka. Se ei tipu jo. Aivan nauraa. Jaha. Pulja, lens vittu perseeseen. Puljari, ota muhun squad hoppi. Spawnin meikäläiselle. Joo, kuolin Seba. On lavi. Joo.
Valliparvekella 2. Heitäks mut siihen katolle siihen eteenpäin lähelle? Lavi hitti. Lopo. No, Meikäläisen Siihen spawneilla vaan. katolle eteenpäin. Lavi Joo. toinen hitti. ei tunnista kuka puhuu kelle. Missä se on? Korjaa. Tuo sieltä talon alapuolella. Me lähdettiin. Tuli selässä. No niin, Charlie tippuu hyvä. Ei tipu enää. Mä Yksi tapoin vihu se Jepissä. kainiti. Se on Jepin takana yksi. Saitteko? Pois. Sain niitten lavi. Hyvä. Charlie tippuu vauhilla. Nyt yksi testeri, yksi A. Äkki korjaan. Yksi A. Joku menee. Snipu vois mennä. Nipu A, Jeepillä. Vene. Joo, Kopu, Satneri tukee. Ra voi korjata Kopu. toisen lavin tästä. Haluuks joku Mä oon Vihun Kopu tulossa, Charlie. Haluuks joku ajaa tätä lavia? Antti Vihun kopu Saplessa. tulee. No mulle. Joo, ja Bertta palaa. Puljari. Pitäis saada A Vi- sitten. Mä oon Jepi kyvyssä. Jepi tulee myöskin seelle sitten. Niitten vene on heikko. No niin, meni miinoihin. Joo. 6 HP. Se hyppäs katolle se jätkä siitä kopusta. Joo. Muistakaa, että 2 lippua Tapois. pidetään. 2 lippua pidetään. Lavi tulee. B tippu. Tomi mä pääsen ampuu korjaaja. Lavi otti hittiä, mä kirjan taakse ampuu. Korjaus. Mä spawnasin veneen puolelle saarto. Tui vitu hieno. Lähi. Meneekö se se? Mä joutun venettä ottaa, tulkaa kun hitsaa. B Joo, tippu. B Joo, mä tippu, Snipu otan yksi B:lle teille. spawni. Mä otan Plus spawni ravi B. sitten. Ra on seellä. Meillä on nyt 2 lavi bases. Pitäisikö niitä jonkun Osu. ottaa? Mä otan. Ei vielä. Tarvitaan Mä kuolin. lippua. Vaihto. Ossuma. Mulla meni meinaa pareet, niin jos tulee uusi, niin ammu sitä veneet. Ossuma tech boatin. Toinen Vittu se käytti ossuma. aktiivit. Vaihto. Käytti vaihto. aktiivit just. Saa. Vihu B:lle Seba, mä menen putsa. Joo. Vene pois. Hitsa. Oi. Joo, mä nostan mainaa. Belta pois, vihu. Joo. Hyvä. Hän on saaressa just vielä. Miten se kuoli? Sen niemen päässä. Mä otan lavi. Aloista vielä äijä. Joo. No niin, paljon fiksumpaa peliä jo nyt. Saako pikukopulta kyytin vaikka alle? Niin ota Hei, suikka älä vaan, ota mekko se suikka maini vaan. AA. Ota suikka vaan. Joo, yksi tiksu vaan. Seitä käppiivät, en Sorry. tiedä mistä. Joo, ei mitään Mä R saan on ihan siellä. Kopteri. Otetaan A. Tomi, nyt A-lipulle. Se kato. Vieläkin lähtee se. Hei, anna mulla nyt, mä haluan Joo. sen. Snipu Voi spawni vittu, se kohtaelle. hajoo taas. Ei saa miinoja pottiin. No niin. Kyti. Aalla on Kyyti. Raa kaksi. pysy Joo, täällä hengissä Raa. vasen. Oota vielä Joo. hetki. Alla on 2. Saitteko? Se on tuosta alhaalta yhden. Joo, mennään Joo. vaan. Voisi saada miinoja vitusti. Yritin kuoli. ampua, mut just ei Siellä käänny. on 4 vihuja sorry. nyt. Siellä on 4 vahittan. Meitä on 3 ja tippu vihuille. Mä menen seelle, ettei se mene. Joo. Aalla on 1. Nopeasti nyt ei oo. Se Mulle lähti. saa hyvät Se lähti jo. vauhtiseelle. Vittu. Joo, A tulee meille. Missä? Tuli takana. Vihun lavi teille selkän varokkaa kopu. Pommasin. Tomi. Ei. Onks tää En nyt? tiedä. Hei, mä voin ruuvaa, kun tuut vähän lähemmäs. Eikö nyt laskee lipputalo vielä? Niillä on vene ainakin tyhjellä. A lähtee. Joo. Nipu siellä takana tulee. Se No niin, tippuu. mä oon Tomi sulle nyt korjaaja. Korjaa. Yksi kuoli. Tapoin prementti sen siihen. Joo. Nyt tippuu meille. Vasemmalla monta tulee C4. No niin. Kyytiin. Snipu ruumissa 1. Joo, Snipu muuhus spawni. Vene liikkeellä. Joo. Puoli samaa ja Joo. joku sai. Juu. Kuoli 2, mutta meillä lavi lähtee. Joo, ei mitään. Charlie tulee meille. Satner ja tagboati varosit. Mä korjaan Seba sun lavi. Joo. Mä voisin Hei, tulla kopu kyytiin tästä sit kun tää Bertta, Joo. Bertta. Satnerille apuja ja Bertta. Seba vihun lavi. Joo, haetaan se. Ai jaa, tai oot päältä. Mitä? Pikku kopu. Kopu. Minkä. Ei saa korjattua. et ollut Se lähti lähelläkään. nyt, mistä me oltiin äsken Seba. Joo. Mä hypän tällä vaiheessa ja ampun yhden LPGin. Niitten lavi on korjaa. tässä. Korjaa. Ei oo kauaa. Aalla on paljon infi. Wow. Sain sen lavi. Hyvä. Joo, nyt Joo, on me- kopu perseessä. Meillä on 2 lippua kuitenkin. Seba, annat mä korjan.
Tatneri, mikä tilanne? B-hallu. Se tippuu. Hyvä. Charlille Tippu C tukee. vielä. C vaan näitä, mä korjaan. Charlille on monta infiä vissiin. Ottaako mä suicidea? Joo, mulle suikka. Se meni hänen. Suikka ja mulle. R mulle. Juu. Overcappi vaan. Lavi. Lavi edessä. Yksi pois, Seba. Invi pois. Korjauksia takaa. Sait se Korjauksia preme? takaa. Joo, se on. 2 pois täältä nyt. Mä tuun sen Korjaa. kanssa käppä. Pois, Lavi. Kuolin. Charlie taas on. Mikä A? Saatiin Joku harmaaksi ainakin. A tippuu. Okei. Sellaista Tomi, sellaista Joo. Tomi. Siinä yksi tulossa. Pois. Charlie tulee meille. Mä sain sen. Hyvä. Meillä on Tomi lavispawnissa, vaihdetaan, käynkö Tomi. hakee? Ota vaan. Onks tää Kyyti. puhas? Varo, se neloset Seba, minä. Otetaan kopusta näköjään kyytiin siellä. vähän siitä ahatussa. Joo. Ottakaa A-peli. Nyt A-peli. A on meillä jo. Joo, mutta sinne puolelle. Se menee, se menee. Joo, on ei se 2. mitään. Pidetään AB. Pidetään AB. Taas. Tää. Taas. Sä litsaat sen tolleen hei. Raa ajaa lavin tähän. Jep. Onko vähän päfää kakka? Jeppi tulee tunneleista Aalle päin. Kyllä. Araa vaihdeta. R muista, että omiin miinoihin räjähtää tässä kanssa sitten. Et Se oli voi olla lähellä. niiden päältä. Saitteko sitä jeepiä? Ei Bertta, ei mene. Bertalle. Kiertää Bertalle on spawneja. taakse meidän puolella. Lopu. Bertta. Unohda se Charlie. Bertta. Paatti on mun perseessä. Juu. Varo Kopu. maini AA. Kopu. Joo. Bertta. No niin, Bertta meni. Nyt tarvii hei äkkiä se Bertta kuntoon. Sitten lavi. Lavi hittiä korjaan. En saa. Tommi Ei kiertää. Samperi. Sekin lähti. Niillä on monta tyyppiä veneessä. Ei A Se- menee. Hei puota mut johonkin. Tohon. Ota Raa se. tuli Aalle. Siellä on Joo. A katolla. neutralisoituu. Ei No niin, kai. hei jätkät, nyt hiljaisuus. Unohtakaa Bertta, otetaan A ja Charlie. Kumpaa? Unohtakaa kaikki vehkeet, kunhan vaan Mulla on liput hyvä saadaan. spavni siellä. A on meillä, Charlille sitten spawneja. Seba, mä haen sulle lavin tästä. Mä tarvii hitsen. Siellä on Ei, Santeri siellä Unohtakaa etuvasemmalla. vehkeet lipuille, lipuille, lipuille. Se Mä tulee menen meille. vehkeen kanssa lipulle B:lle. Eikö tarvii heti? Ei tarvi kuin 8 tiksua saada pois, nyt liput haltuun vaan. A-lipulla 1. Tulee yläkertaan. Ai mobiiliti hitiin tohon. Mä spamnaan nyt. Muhun nyt spamni. Joku. Ai vittu. Kenen Aa, piti A spamnata? ylä. A menee, A menee. No A menee, Aalle tarvitaan spawneja Joo. siis. Sarli on Jep. harmaana nousee meille. Seba A. Muhun spawni R. Tasuri A. A tulee meille. Mikä Charlie tilanne? Satneri me A. Meillä on pari vihua ainakin tässä snipulla. Meillä nyt toista. Heikko vihu. Noni. Pitäkää liput, ei tarvi kuin 5 tiksua nyt. No ei tarvis paunata. Joo, ei tarvi. Se oli siinä. No niin. Hei, tossa kun on lopussa noin, se tuli just äsken. Hyvä. Vaija Tomi ja Peppu. Noin, ajoin. Mä jos nipua Peppu. Et kerkee. Ammuttu eka. Jouni vaihto. Lavi tulee. Meni A. Ammuttu toinen. Toinen lavi tulee. Tippu. Sain vielä paisti ilmassa. Lavi osuttu tovilla. Oo mä saisin. Toisen kerran. Hei vaihdetaan, niin mä ammun tohon laviin sen. Joo. Mene pois. Lavi lähti. Hyvä. Lähtekää painaa eteenpäin vaan. Taisi tulee lavi meillä. kuolla. Mä kävin Mennään alta. B:lle. Mennään B:lle. Hei, Charlilla paljon. En tiedä yhtään mistä tänne tuli. Aha. Hei, Ilmeisesti Vaihdetaan. jeepillä, mut mä hyppään tähän niin. Joo. Otat sitten. A Tulkaa neutraali, äkkiä A lippualueelle. neutraali. Äkkiä lippualueelle. Ai Charlille. Joo, Charlie. Joo. Seba, mä oon nyt Aalle. Juu, ei mitään, hyvä pidä siellä. Ei tarvi Mitähän ne on miettiä. sinne tullut ihme jeepille? Jostain Otapa Satneri ylhäältä kyytiin. jeepiltä. Oliks tässä se vene jos? Lämmit. Jaha, slämit, joo. Yksi Joo. pois alta. Nopeasti Ottakaa muuhun kerkisivät spawni. laittaa.
Saitteko Osu. yksi pois alta? Osui. Joo. Siellä. Otetaan Ja mistä Charlie on? haltuun, jos vaan onnistuu. Vihun lavi Musta- aalle, ainakin yksi. Joo, korjauksia. Korjauksia. Korjaa ainakin. Joo. Alakerrasta nyt mä näin mistä tulee. Onks laveista tietoa? Yksi on aalle Oo, sepä. yksi potattu. Joo. Ja hitsaa hävis just. Ota mut Kyllä kyytiin. nyt jostain ampu. En pysty vielä. En tiedä mistä toi tulee. Tuolta jostain. Nyt mä alan Noniin, kyytiin. me tipahettiin Charlie. Ootkos nipu aalla vielä? Lavi vielä potattu. Molemmat laavit aalle sepä. Joo. Ottakaa C-nelkkuja ja aalle, snipun spooni. Ainakin ne tiedät Mä sain Ai, portaissa. Mä sain R. Koko lavi. Juu. Joo. Mä tuolla, sain... tuolla. Eiku snipu, pysy hengissä vaan. Ja Juu, juu. mä taas lämmispooni. Yksi on tiellä oikealle, toinen Meillä on siinä yksi tunneli ovi. Hei. ala. B menee. Bertta, RAB. Se palataan mä lapi. Tai no, Ota Mä, lavi. mä menen B. Sepä sulle Venettä. Siellä on vihulossa vene. edessä. vaihdetaan mä mun ohjaksi. Joo. Äkkiä, En äkkiä, osunut siihen mukaan yhtään. En Mä saanut. tuhoudun pian. Mä ammun siitä oviin. Aktive, älkää ampuko. Täällä on vene tässä. Mä räjähdän. Verta vieressä. Joo. Latausko se ei? Vaihto. Se on samassa paikassa sepä Vene valossa. lähti. Jouni vaihto. Joo, mutta pakko Joo. haastaa. Pakko haastaa. Tehdään niin päin, että sä ammut sen. No mä sain sen. Hyvä. No, nyt sä sanoit, et mulla on ihan kirja. Tuolta vasemmalta. Ei, no kato, tossa oli Yksi se tulee tilanne, alhaalta. Oota Tarvii saada jätkät. Sai mut. Okei. Hei, komento takaisin Charlie. Kaikki lähtee Charlie. Tarvitsen jonkun korjaamaan. Overcappi. Joo. Vihvit. Sepä Tomi, mä spawnin raalle, mä tuun Juu, sulle. kyllä. Mä oon täällä, Sinne vaan. mä oon täällä B-llä. Niin nopsaa lipulle kun pystyy. R, jos ei vielä ole ketään, heitä suikkaa. Kohta. Tarvis korjauksia. Okei. Lavi tulos silloin. Mä Joo, tuun korjaan. lavi heikko. Just Aktiivinen. olin Active päällä. sniperin kanssa täällä ampumassa C-llä. Mä lähdin. No tein. Joo, ottakaa Tarvitseeko Charlie se vaan vaan haltuun. korjauksia? Ei tarvi. Ottakaa Ei vaan tipu lippu ja vielä, putsakkaa Charlie. sen. Ei tipu meillä vielä. Sen katto. Joo. Kopu putsaa kato. Ei pysty. Eka Okei. rakennus C:lle, eka rakennus Blokkaa C:lle. koko ajan kun pääsen liikkuu. Lähtee kiertää lavit tuolta ylöspuolen sillan kautta. Sieltä tulee Lipulle. kopteri vaan mikä. Yksi pois C:ltä. Tipu Hyvä. meille. Se kattoa ja kuoli. Sieltä. Se meidän. Hyvä. Pidetään nämä. Oliko Eka se lavi? rakennus C:lle Oo. vihuja Vene, saita. vene liikkeellä. Ampuu Hei. koko ajan tuolta Vai- jostain. Vaihdetaan Vertalle. nyt siihen laviin kyllä. Täällä on Bertalle. vielä yksi jätkä. Toinen pois C:ltä. Joo. Se panna mun spooni ampu Bertalle. ovi. Vai onko se vene siellä? Kopu On nousee. vene täällä. Mä menen putsa En vielä saa tossa venettä. yläkertasella. Mä menen katolla. Mä menen C-katolla. En saa Hitsi pilli venettä. vaan. Sementti. Joo, hitsata. Vaihto. En saa venettä. Joo. Katolta Joo, yksi mä alas, hitsin. kuoli itsekin. Saako Bertalle spooneja? Jossain on vielä C-llä. Se Tomi. pysäy. Joo, oota. Ei vielä. Ei, meni jo. Nyt. Ei voi pysähtyä noin avoimelle. Kuolee heti. Tipuu siitä. Charlie katto. Edelleen porukkaa. Mä ajelen tätä venettä täällä vielä karkuun, mutta Ampu mä... kyvistä, mut sain sen. Kuoli. Joo. Sepä mä korjan, Sepä. Joo. Mikä B-tilanne? Vene perseessä ja mä kuolin. Hei, mulla Ei on se oo. koeessa. Ammu. Pystyn estään tätä. Heitä, mutta Ei. kauan. Hyvä kuoli. Mä sain yhden. Joo, lavi. Jouni, mulla Lavi on tuli lavi Charlie. kello tota veneettä. Joo. Hei, Mä oon paikallaan. Bertta. Koko voimalla. Tai Bertta niin, että se saadaan. Eli kopun kautta Bertta spooneja. Joo, pehmeän. Mä peilaan lipun. Disabloitu. En mä tiedä mistä tuli. Jostain. Nyt näyttää Sai. rumalta toi bleedi. Bleedi on pakko Hyvä. saada Me poikki. saadaan B just. Joo.
Tarvis joku lippu saada ainakin neutraksi. Se voi tulla sulle, se Täällä voi Juu, siellä, oota. mutta se ei tuu Jos mä meille. pääsen. Hyppää jo jalkasi, hyppää jalkasi. Puljari. Aalla on 2 Yes, ainakin. Aalle tulee lavi. Lavikin Olisi tuli mahdollisuus. takas, joo. Hei, vaihdetaan mulla ohjus siihen laviin. Ei pysty kun täynnä. Vihun kopu. No nyt Joo, ollaan tuohon koku sai katolle. mut sepä. En mä tiedä. Joo, peilatkaa. Mä vaihan. Ai mulla on single fide päällä. Ja selvä. Siellä on kopteri. Tää loppisi. Mä No, pystyn ampuin. A meni. Sepä meillä olisi lavi. Joo, nyt tarvii Charlie. Osuis Ravilla siihen. Sartneri. Kopu Siinä on- pois. Se on äijä vielä. Attack boat Missä on se lavi spawnissa. on? Se on tuolla siellä alla. Joo, nyt Charlie. Saitteko? Hei, me ollaan 80 tikettiä, pääs 100 tikettiä jo häviöllä. Nyt lippua. Korjaa. Vihun lavi lähti toinen. Ja mekin Ai lähti. saatana tuli RP. Se on pois, sepä. Kuoli. Hyvä. Kuoliko se? Nyt Ota, nopeeta ota, se ota. lippu. Vaihdetaanko me paikka vai? Meillä on vene. Se ja se. Iso vene beississä. Selkä sepä, Kunhan selkä saadaan tämä selkä harppu. pois. Juu, jossain tuo. Missä oli lavi? Lavi on pois, mut lippu. Joo. No, mä Putsauksia. peilaan tähän aalle. Joo. Putsauksia Charlie. Joo. Nyt se pois. Siinä on katolla sit vihu. Puoli. Et sä kestä osumia, se odottaa nyt. En. Täällä on pakko lisää. liikkuakin. Joo. No nyt pitäkää liput vaan. 2 äijää sieltä pois. Rankannus Aata. Joo, yksi kuikki A. Paatti menossa B. C1. Siinä välit on. Mulla olisi sinko, voitais käydä ampuu sitä venettä. Siellä on siellä vielä. Meneekö mä B:lle? Jos veneet Joo, tietää. B:lle. Mennään ottaa sitä venettä. Niin. Vie paikalla. Tää vittua. Odottaa, että mä A-lippu pysähty, spawnaan. täällä on vihu. Osu. Joo, ei mitään. Saatteko Vihu ja B:n? kopu. Vai? Joo, kopu on täällä B:n välissä. Kopu lukittaa mua, kopu lukittaa. Vittu mä tuhoudun. Ammu. Sepä paha paikka, sepä. Joo, meillä on vielä Ravi Mä en oo takana. va- Varo miinat sulle sellaisessa. Juu, tiedän. En oo taakse. Noni. Siinä juoksi. Siellä on lavi. Nipu. Mennään Kerro. assuks RAlle ja lähdetään putsaan se yläkerta. Mä just meinasin tehdä siitä. Jep. Yksi pois C. Tulee meille. No se lavin. Mä oon hittiä koko ajan. Tuli hakee mua täältä. Onko Fremeillä mitään vehkeitä? Mulla on kaikki aseet. Ravi. Yksi pois. Hyvä. Saat Tuo sulla. ammuttua sitä. Mitä mä ammun? Sen takana. Hytsiä vaan. Huitti. Siinä on lavi siinä alla. Mä tiedän. Sain Ne- yhden. Menet. Toinen pois. Joo, juokstaan perässä. Katolla vissi, katolla on tässä vissi. Lavi. Meidän takana. Nyt lippu on meillä. Lavi on siinä lipun lähti. Lavi pois. Sen takasta vihu pois. Tässä on vielä näkykartta, sepä sulle jossain. Juu, sain. Noni, Tää on nyt saatava kaikki tää lippu putsattu. nyt. Yksi pois vielä. Tässä on No mulla nyt vielä yksi. Kuoli. Huitti. Sai. Noni. Missä se on? Lähtekää puskeen A. Kaikki puskekaa A. Täällä on lavi Kopu, jossain. kopu. Joo, ei Minä mitään. se oli. Meillä on 49 Siinä se piksua on enää. jo täällä toisella puolella. Odota, Kopu. odota ra. Paatti. Juu, lähetä. Bertala Bert vihua. tippu. Mä tuun sinne. Ratneri, Hyppäs äijää. tuuko hitsaa? Ra heti vasemmalta, heti vasemmalta tässä. Ja sit seuraava oikein. Noni, joo, lähetään täältä sitten. Tuu mulle nopeasti. Mä oon tässä lippua käppiä. Bertalle tarvii yhden infi. Mä tuun sinne. Mä menen Mennä lavilla. pois. Mä oon menossa lavilla. C Lavilla lähtee. meille. C lähtee. Noni, helvetti. Hei, menkää kopteri C.
Tuleeko B Missä täällä meillä? oli infi? Tulee, mutta en tiedä yhtään mistä täällä oli infi. Lavi on Missä? turhaa jää veteen, se on niin sairaan hidas täällä. Meillä ei ole nyt yhtään ylimääräistä Mä aikaa. kuolin alle. Ei Se täällä on on, vielä jätkää PL. joo, niitten spawnin Ra- puolella täällä. lähdössä. Refader. Mitä Charlie tilanne? No, vähän huono. Erittäin huono. Meillä on yksi infi rannan puolelta, näkyy kartassa. 30 tiksua, pakko ottaa joku Kuka siellä on lippu. infin? Joo. Otetaan Charlie. Vai onks mikä tilanne A? pois. Siellä on lavia alla. Okei. Sitten Charlille Mä koitan powercappi. ampua lavia. Kohta joudutte unohtaa kaikki vehkeet. Koittakaa, saaks joku spotti sitä lavia? Mä en oo. Tarvii vielä ukkoa. Nyt tippuu lippu. Tommi just siitä edestä yksi. Joo. Lähti ylös. Miten se sai mut? Jäi yksi hope. Nipu, käy putsaan se yläkerta. Pysyt vaan hengissä, käyt putsaan se yläkerran. Yritän. 12 tekee. Yksi pois yläkerrasta. Joo, mä Tomin menin ruumilla. Mavi. No kaikki Toinen pois toisella puolella yläkerrasta. Seba. Ei oo, kun sieltä ylhäältä tulee sinkoa mulle siltä puolelta. Sitten ne on katolla sit. 8 tiksua. Nyt on pidettävä vaan. Onko meillä B-llä ketään? Sain molemmat Seba pois. Minne? Hyvä. Nipu selässä. Ei oo, sain molemmat. Oho tässä, joo. Hyvä. 6 tiksua Lähti vielä. vaan. Herätä. Siellä on siellä. Sit vaan puolustetaan ja pidetään kaikki just Joo. tässä kulmissa. B lähtee. MBlle. Tule Kaksi infi, äijää. meille tuli infi, Tomi. B-tasan. Joku saa tiputettu sieltä. Mä saan Ei naata. oo. B:llä on En enemmän saa ukkoa. enää. Ei oo Mä spawnia kuolin. vissiin enää. Tatneri saakko B:ltä spotittua? Täällä tää yksi vene vaan. Se pitäisi olla puhas. Tatneri lipulle kans. Mä Joo. pelaan lipulle. Vieläkö Seba, vois tuks mä spamnata? sulle Seba? Pakko tulla. Okei. 4 Nopsaa. tiksua enää. Ei. Mua lukitetaan nyt niin paljon. Tässä on Joo. 2, joo, tässä on 2 infi. 3. Ja koku tulos P:lle. Kiva, kiva Kaksi treida. Niin, pois Seba. Hyvä. treidattiin just. Joo, hyvä spammi. Kopu sai mut. Joo. B meillä. Mä sain kopu. Loistavaa. Tulkaa herätelkää, jos ootte... Ei mä engi. Okei. Tarvii ottaa spawneja vielä, mutta älkää vie spawniko. Kattokaa Niin mä mihin menin tarvii. just Kattelut tässä. Joo. Ketä muuta on nyt spawnaamassa, ettei 4 spawnaa samaan aikaan? Saatteko C:lle linjan? Täällä on lavi. Enää 2. Ei Tai yksi jeppi. spawnaa. No. Se Lopussa kiertä, valmis, Jepi kiertä Vahingossa. C:lle selkan. C selka. Yksi hypäs sieltä. Sain lähti yhden niitten pois. Hyvä. spawnista. Mä menin siihen suuntaan. Lavi tulee C:lle. Joo. Mä voin Ää. spawnata, jos se on ok. Se menee, se menee, se menee. Joo, C:lle yksi spawni. Mä otin yhden. Ai, ei. Saakeli. Enää ei spawneja. Enää ei spawneja. Tulee tähän Ottakaa- se ylös. Ottakaa tappoja. Se menee nyt. Siinä on 2 infi sinisellä. Ediskuoti, menkää vaan. Tää on siellä missä on se medical centeri. Siellä on ainakin yksi ylhäällä. Lavi tulee B:lle. Joo. Joo. Pääsikö me hitsaan? Seba hitsa. Ah. Ei mä No. kerennyt. Mitä ihmettä?